Moi! Mä oon Jani ja tässä videosarjassa sukelletaan erämaahan, kalastuksen, vaelluksen ja retkeilyn kiehtovaan maailmaan. Tällä kertaa puhutaan rinkan valinnasta. Rinkan valinta on yksi erämaavaelteen ikuisuuskysymyksistä. Minkä kokoinen rinkka tai minkälainen rinkka on paras valinta erämaahan? Yksiselitteistä vastausta tähän ei tietenkään ole olemassa, sillä rinkan valintaan vaikuttaa luonnollisesti reissun pituus ja miten paljon tavaroita sinne haluaa ottaa mukaan ja niin poispäin. Omia henkilökohtaisia mieltymyksiä ei kannata myöskään unohtaa. Nykyään suurin osa rinkosta taitaa olla jonkunnäköisiä rosnarinkkoja, eli tämän näköisiä rinkkoja, mikä tässä on. Nämä on todella yleisiä kaupoissa. Tämmöiset putkirinkat, mikä tässä on, niin nämä on pikkuhiljaa jäänyt pois markkinoilta. Muutamia kappaleita tai malleja vielä kaupoista löytyy, mutta useimmiten näitä ei enää hirveästi näe. Näiden putkirinkkojen tilalle on tullut semmoisia rinkkoja, joissa on erilaisia kiinnitysjärjestelmiä. Mollejärjestelmä taitaa olla kaikkein yleisin. Mollejärjestelmä mahdollistaa, että sen rinkan ulkopuolelle pystyy helposti kiinnittämään erilaisia tavaroita. Tässä videossa me niputaan tämmöiset putkirinkat ja tämmöiset mollerinkat samaan kategoriaan. Monessa isossa taktisessa rinkassa on jonkunnäköinen tuommoinen metallikehys tai putkijärjestelmä rinkan sisällä. Kumpikin rinkkatyyppi, oli sitten rosnarinkka tai putkirinkka tai tämmöinen mollejärjestelmärinkka, soveltuu hyvin erämaakäyttöön. Mä käytän itse kumpikin rinkkatyyppejä riippuen siitä, minkälaisen reissun mä oon tekemässä. Mä valitsen sen rinkan reissun luonteen mukaan. Perinteiset putkirinkat tai molle-kiinnitysjärjestelmillä olevat rinkat saattavat olla parempi vaihtoehto kalastajalle, jolla on paljon tavaraa mukanaan. Esimerkiksi kahluvärineet, vapaaputket, haavit, ehkä backrafti on kivempi laittaa tuonne rinkan ulkopuolelle kuin sisäpuolelle. Jos ne laittaa sisäpuolelle, niin esimerkiksi kahluvälineet on sellaiset, että ne tuo helposti kosteutta sinne rinkan sisään. Ja tätä yleensä halutaan välttää. Vastaavasti rosnarinkka saattaa sopia paremmin vaeltajalle, joka vaeltelee pitkiä matkoja. Tämmöisessä tapauksessa yleensä tavaraa on mukana vähemmän ja ne mahtuu kaikki tuonne rinkan sisälle. Eli monesti tuommoiset rosnat istuu selässä paremmin ja jos mukana on tavaraa, mitä ei tarvitse kiinnittää rinkan ulkopuolelle, niin silloin näiden putkirinkkojen parhaat ominaisuudet menee hukkaan. Riippumatta siitä, minkä tyyppistä rinkan itselleen valitsee, niin rinkan tärkeimmät ominaisuudet ovat sen koko, kestävyys ja se, miten hyvin se sopii omaan selkään. Muita tarkasteltavia asioita on taskujen määrä ja miten niihin taskuihin pääsee käsiksi eri luukkujen kautta. Rinkan koko on yksi yleisimmistä ja vaikeimmista päävaivoista. Rinkan koko riippuu luonnollisesti siitä, miten pitkän reissun on tekemässä ja miten paljon siinä on ottamassa tavaraa mukaan. Esimerkiksi pitkissä reissussa tarvitsee enemmän ruokaa mukaan ja ruoka on joskus aika painavaa, niin se vaikuttaa luonnollisesti rinkan kokoon. Ja sitten jos mukana on erilaisia harrastusvälineitä, esimerkiksi kamera tai kalastusvälineitä, niin taas tarvitaan pikkasen isompi rinkka mukaan. Hyvät rinkat erämaakäyttöön on monesti jossakin 45 ja 80 litran välillä. Jos tätä haluaa pikkasen tarkemmin rajata, niin paras rinkan koko yleiskäyttö on ehkä 60-70 litraset rinkat. Tämän kokoisella rinkalla selviää hyvin viikon reissusta ja mukaan mahtuu jopa luksustavaraa, jos niin haluaa. Tätä suurempien rinkkojen ongelma on siinä, että silloin monesti tulee ylipakattua rinkka, eli mukaan tulee paljon tavaraa, mitä ei oikeasti tarvitse. Eli rinkan paino saattaa nostaa turhaan liian isoksi. Pienempi rinkka on kevyempi ja sen puolesta mukavampi kantaa. Myös pieneen rinkkaan saa paljon tavaroita laitettua, jos osa niistä laittaa rinkan ulkopuolelle. Esimerkiksi voi käyttää vedenpitävää pussia, johon laittaa makuupussin ja se roikkuu sitten siellä rinkassa. Mutta tässä tapauksessa kannattaa muistaa, että rinkasta saattaa tulla pikkasen huonompi kantaa, kun sen painopiste on. Tai sen painopiste ei ole optimaalinen kantamisen kannalta.
Täällä mennään maisemareitti. Todella helppo kävellä ja tuommoista suvantoa tuossa koko ajan on. Ja jos katsotaan tonne jokeen tonne päin, niin jostakin tuolta mä kuvittelen löytävän jonkun kalaa. Itse mä oon onnistunut tekemään viikon vaelluksen 45-litrasella rinkalla. Silloin mulla oli mukana vielä perhoi- ja uistinvälineet sekä 2 kameraa. Kaikkia tavaroita en toki saanut rinkan sisälle, vaan mulla oli toiselle kameralle oma vedenpitävä pussi. Ja sitten mä olin laittanut makuupussin tommoseen vedenpistävään pussiin, joka oli sitten siellä sidottuna rinkan päälle. Jos mulla olisi ollut mukana 55-litrainen rinkka, niin silloin mä olisin todennäköisesti saanut kaikki tavarat mahdotettua rinkan sisään. Monesti kalastajat ja retkeilijät, jotka ottaa mukaan paljon luksustavaraa, tarvitsee isomman rinkan. Tämmöisiä luksustavarat on tietysti erilaiset kalastusvälineet, ehkä jopa uistinpakit. Ja sitten tietysti ruoantekovälineet vie paljon tilaa. Esimerkiksi jos mukana ottaa savustuslaatikon, niin se vie erityisen paljon tilaa rinkasta. Hyvä rinkan koko kalastajalle saattaa ollakin jossakin 60 ja 85 litran välillä. Yli 25-litrasen rinkan mä ottaisin itse ehkä mukaan vaan siinä tapauksessa, jos mukana on kahluukenkiä ja kahluuvälineitä tai jotain muuta tavaraa, joka vie erityisen paljon tilaa rinkasta. Rinkan kestävyyttä on vaikea arvioida etukäteen. Moni valmistaja kuitenkin ilmoittaa rinkolleen kuormarajat, eli sen painon, mitä rinkka on suunniteltu kestämään. Yleensä mitä painavamman rinkan ostaa, sen paksummista kankaista se on tehty ja sen kestävämpi se on. Monessa rinkassa on nykyään muovisolkia. Muovisoljet on luonteeltaan sellaisia, että ne saattaa joskus hajota. Ne on toki helppo ja halpa vaihtaa, mutta se ei siellä erämaassa tietenkään hirveästi lohduta, jos mukana ei ole vaihtosolkea. Taskujen määrä ja laatu on myöskin tärkeää rinkoissa. Mitä enemmän rinkossa on taskuja, sen enemmän se antaa joustavuutta rinkan pakkaamiseen ja niin poispäin. Monesti taskut ovat myöskin rinkkaan lisäpainoa. Jokaisella asialla on aina kääntöpuolensa. Tässä on muutama esimerkki rinkosta ja repusta, mitä mulla on ja minkälaisia taskujärjestelmiä niissä on. Tässä on tämä anatominen reppu, ihan perusreppu, iso alatasku. Sitten on muutamia pikkutaskuja tässä päällä ja iso päätasku ja sitten sivutaskut. Mutta se, minkä takia mä otin tämän tähän esimerkiksi, on se, että tässä on yksi ärsyttävä ominaisuus, mikä tulee esille esinkin silloin, kun on teltassa. Mä pidän aina rinkkaa teltassa näin päin, jolloin mä pääsen kaikkiin näihin taskuihin hyvin käsiksi. Mutta tässä rinkassa on laitettu sivutaskut sillä tavalla, että se aukeaa täältä alta. Aina kun mä aukaisen taskun rinkasta, niin tavarat tippuu tonne maahan. Se ärsyttää. Tämä on todennäköisesti tarkoitettu reilaamista varten. Eli kun reppu pidetään näin, niin on myöskin taskut, mihin pääsee helposti sitten käsiksi täältä näin. Mutta teltan sisällä toi on ärsyttävä ominaisuus. Sitten savotan putkirinkka. Samantyyppiset ratkaisut. Täällä on iso alatasku, sitten on päätasku ja sivutaskut. Tässä ei ole mitään pikkutaskuja, että tässä on pelkästään ainoastaan nämä isot taskut. Mutta tässä on semmoinen ärsyttävä ominaisuus, että tämä vetoketju on kooltaan semmoinen, että tänne ei mahu iso kattila esimerkiksi sisään. Eikä tänne mahu myöskään tuommoinen kilon painava untuva makuupussi, mikä mulla on useasti mukana tuolla vaelluksilla. Eli täällä on iso tasku, mutta sinne ei mahu kuitenkaan hirveän hyvin tavaraa. Semmoinenkin kannattaa ottaa huomioon. Ja viimeisenä vielä Ortliebin vedenpitävä reppu. Tämä on 45-litrainen. Tämä on siitä mielessä näppärä, että tämä aukeaa kokonaan ja sä näet helposti, mitä siellä repun sisällä on. Sitten on muutamia pikkutaskuja tässä, mihin saa tavaroita. Rinkan taskulla voisi olla paljonkin merkitystä, etenkin kalastajalle, jolla on paljon pientavaraa mukanaan. Rinkan taskuja kannattaakin miettiä hieman ennen kuin tekee sen lopullisen ostopäätöksen. Rinkan tärkein ominaisuus on se, minkälainen sitä on kantaa. Jos reissussa on koko ajan niin sanotusti selkä paskana, niin silloin se elämä ei ole kauhean kivaa. Eli kävelystä ja kalastamisesta tai mitä siellä ikinä haluaa tehdäkin, niin ei tule yhtään mitään. Sen takia rinkan säädöt pitäisi olla sellaiset, että rinkka on helppo säätää pystysuunnassa oman selän pituuden mukaan.
Lantiovyösäädöt pitäisi olla sellaiset, että ne voisi kiristää sopivan kirelle. Ja osa rinkaan painosta tulee lantiolle. Rinkkaa kannattaa testata etukäteen kaupassa ja sen valitsemiseen kannattaa varata aikaa. Monesta retkeilykaupassa on erilaisia hiekkapusseja tai painopusseja, joita voi rinkkaan laittaa silloin, kun sitä testaa. Hyvä ajatus olisi laittaa sinne rinkkaan sen verran painoa, kuin luulee oikeasti tarvitsevansa, eli vaikka 15 tai 20 kiloa. Ja sitten siellä kaupassa kannattaa pitää sitä rinkkaa niiden painojen kanssa selässä jonkun aikaa, jotta saa realistisen kuvan, miltä se rinkka voi oikeasti tuntua. Kannattaa kysyä myös myyjän vinkit rinkan valintaan ja sen säätämiseen. Ennen ensimmäistä reissua kannattaa rinkkaa kokeilla etukäteen. Tämmöisen koekäytön olisi hyvä vastata todellista käyttöä. Tämän tarkoitus on, että retkeilijä saa rinkan säädöt varmasti kohdilleen ennen ensimmäistä reissua. Erävarusteita testaamalla oppii hyvin myös niiden säätämisen. Rinkan pakkamiseen on monia mielipiteitä, mutta niistä kaikkein tärkein on tietysti jokaisen oma. Yksi hyvä ajatus on pakata kaikki painavat tavarat lähelle selkää, jolloin rinkan painopiste on kaikkein lähempänä omaa kroppaa. Jos se painopiste jää kauas omasta selkärankasta, niin silloin rinkka saattaa huojua ikävästi selässä, etenkin jos hyppii kivikossa tai jossakin muussa epätasaisessa maastossa. Pientä louhikkoa pukkaa välillä. Aika raskasta jalolle. No, työ on tehtävä. Rinkan ulkopuolelle ei kannata pakata mitään turhia ulokkeita, jos se on vaan suikin mahdollista. Näiden rinkan ulkopuolelle pakattujen ulokkeiden huono puoli on siinä, että niillä on taipumus tarttua kaikkeen mahdolliseen, mitä maastosta vaan löytyy. Yksi esimerkki on esimerkiksi kalastajan haavi. Haavin havas on semmoinen, että se lähes varmasti tarttuu kaikkeen mahdolliseen, mitä vaan maastosta löytyy. Ja se voi olla joskus aika ärsyttävää. Rinkan pakkamisessa voi käyttää erivärisiä pusseja, eli laittaa erivärisiin pusseihin erilaisia tavaroita. Esimerkiksi itselläni on tapana laittaa tietyt ruuat tietynväriseen pussiin, sitten on vaatteet tietynvärisessä pussissa ja niin edelleen. Tämä helpottaa tavaroiden löytämistä ja arvomista, että mitä missäkin on. Sellaiset tavarat, joita tarvitsee usein, kannattaa laittaa helposti saataville. Esimerkiksi uistimet ja ruoka, mitä päivän aikana syö, niin kannattaa olla mahdollisimman helpossa paikassa. Sitten on pääruuat, jotka on täällä. Näistä suurin osa on tommosia kertakäyttöruokia. Monen rinkkaan kuuluu myös sisäänrakennettu sadesuoja. Jos tämmöistä rinkassa ei ole, niin se kannattaa luonnollisesti hommata. Tämän sadesuojan lisäksi mä käytän itse tommosia vedenpitäviä pusseja, joihin mä laitan kaikki tärkeimmät välineet. Esimerkiksi makuupussin ja yhden kerraston. Tällä mä varmistan sen, että mulla on aina lämpimät yöunet, oli sää sitten mikä tahansa. Sitten tähän loppuun vielä, jos mä tekisin kaiken uudestaan, niin minkälaisen rinkan mä itsellesi hommaisin. Mä en tällä hetkellä pärjäs yhdellä rinkalla, vaan mä tarvitsin 2 erilaista rinkkaa. Toinen olisi kevyehkö rinkka, mikä olisi 60 litraa painava. Sillä mä tekisin pitkät vaellukset, jossa liikutaan koko ajan jalkaisin. Mä selviäisin todennäköisesti 50-litraisellakin rinkalla muuten, mutta koska mulla on mukana pari kameraa ja perho- ja huistin välineet sekä jalustaa, niin sen takia mä tarvitsin todennäköisesti 60-litraisen rinkan, jotta mä saisin kaikki tavarat sinne sisään. Sitten toiseksi rinkaksi mä valitsisin mahdollisimman ison rinkan, missä olisi molle kautta PALS-järjestelmää, ja saisin tunnattua sen rinkkani täysin sellaiseksi kuin haluan. Sen rinkan painolla ei ole väliä, koska sillä ei ole tarkoitus kävellä pitkiä matkoja. Mukana on backrafti, jonka avulla sitten liikutaan pidemmät matkat vesitse. Mutta tässä oli tämä jakso. Ensi kerralla jotain muuta. Kiitos katsomisesta ja moikka!